CSKP. Eli joku juustopako, en tiedä, mennään pelaamaan. Joo, siis sen mä tiedän tästä, että tässä pitää etsiä jotain juustonpaloja. No, pitää etsiä 9 juustoa. 9 juustoa. Tossahan on jo juusto valmiina. Ei kukaan. Tästä näin. Olipas helppo. Tossa on nukelta nukko, en tiedä mikä se on. Mikä helvetti toi nyt on? Täällä kuulee jotain. Ei vittu. Apua. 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 Auttakaa. Auttakaa. Ei. Ei vittu. Juusto. Ylös, ylös, ylös. Ylös. Kiipeä. Pääseekö se? Ei se vissiin pääse tänne sittenkään. Eiks toi ollut se avain sinne alkuun? Tuleeko se? Ui. Nainen, tule tänne. Ota housut pois. Ei oikeesti, ei oikeesti, ei oikeesti. Vitsi oli. Juusta. 1/9. No niin, nyt ihan oikeesti. Minä mä... Mitä täällä on? Täälläkin on juusto. Meneekö tää... Vittu, toi on sininen. Siis Miks mä sanoisin naisesta tolleen? Tännehän tää menee. Ja minä mä pääsen tästä. Oho. Ui, kamala. 4 digit koodi. 2, 4, 7, 3. 2, 4, 8, 3. Nyt en tiedä. 3, 8, 4, 2. 3, 8, 4, 2. Se oli oikein. Mikä toi on? Onks toi? Ei toi oo juusto. Tuolla on juusto. Lamppu. Ei se ollutkaan jos tosi lamppu. Tuolla on toinen lamppu. Täällä kuuluu jotain outoja ääniä. Kiivetääks tonne ylös? Kiivetään aletaan, katsotaan mitä siellä on. Juu, no täällä ei oo mitään. Mitäköhän tässä niinku pitää nyt tehdä? No. Op. Tuolla on ollut avain. No. Se on hyvä tässä pelissä. Lauta, tää menee salaa sinne ylös. Eikö edes totta? No tossa. Se on tuolla. Edkotaan sitä. Edkotaan. Se taisi mennä sinne niin. Mä voin nyt toinen juusto. Juusto. Nyt se taas tulee tuolta jostain. Se tulee antaa mulle pusun poskelle salaa. Mä en tiedä. Olisikohan se täällä ylhäällä se mihin se lauta menee? Eiks tää? Ei mene. What? Miten vittus toi on tuolla? Ei,